rasisti, seksisti, homofobinen. Heilutin monia lippuja, paitsi oman rauhani lippua. Olin voimaantunut nainen, äärimmäisen feministi. Olen aina sanonut, että naisten pitää hallita. Sanoin jopa, että Jumala on nainen. Jos Jumala oli olemassa, sen täytyi olla nainen. Tämä oli ainoa asia, josta olin intohimoinen. Että mies oli arvoton ja hyödytön. Heilutin niin monta lippua, että menin itsekin sekaisin niissä. Kaiken sen paremmuuden tunteen takana oli kuitenkin kärsivä ihminen, niin kuin kuvasta näkyy. Äitini hylkäsi minut, kun olin vielä hänen kohdussaan. Kun vielä olin hänen kohdussaan, hän aikoi uhrata minut pahoille hengille. Hän valmisti rituaalin, mutta ei voinut suorittaa sitä. Sitten hän päätti antaa minut pois. Hän hylkäsi minut. Adoptioperheeni huomasi, että minulla oli paljon ongelmia. Äitini huomasi nämä ongelmat ja hänen ystävänsä neuvoi tekemään rituaalin. Sen sijaan, että se olisi muuttanut tilanteeni paremmaksi, hyvistä aikeistaan huolimatta, asiat pahenivat. Kaikki paheni. Sairastuin entisestään. Kun olin 4- tai 5-vuotias, olin jo riippuvainen pornografiasta. Meillä oli kotona verkkokahvila, joten meillä oli tietokoneet ja internet. Minulla oli pääsy kaikkiin näihin asioihin. Tyttönä, jolla oli jo monia ongelmia, menin kahvilaan ja kasvoin näiden asioiden keskuudessa. Katsoin sen joka ikinen päivä. Sen lisäksi näin hahmoja ja kuulin ääniä, demonit, joille annoin nimet. Kasvaessani tämä ahdisti minua. Kehitin sitä ajatusta enemmän ja minusta tuli vaikuttaja. Olin erittäin vakuuttavaa. Sitten aloin antaa itselleni monia nimikkeitä LGBT-maailmasta. Aloin sanoa, että olen demiseksuaali. Oli ihmisiä, jotka eivät edes tienneet, mitä se tarkoitti. Sanoin heille ensin, että olen demiseksuaali, ja sitten sanoin, ei, olenkin pan. Olin täysin hämmentynyt. Sanoin jopa, että nainen voi heittäytyä miehen päälle, ja sillä miehellä ei ollut oikeutta tehdä mitään. Ei edes liikkua tai muuten, hän oli raiskaaja ja nainen oli uhri. Koska aloin katsomaan pornografiaa pienestä pitäen, en voinut katsoa ihmisiä normaalisti. Minne ikinä meninkin, katsoin ihmisiä, vaikkapa esimerkiksi vauvoja. Tämä oli minulle erittäin ahdistavaa. Katsoin vauvoja, 2-vuotiaita vauvoja ja kuvittelin olevani yhdynnässä heidän kanssaan. Katsoin vanhempaa naista, 100-vuotiasta naista ja kuvittelin olevani yhdynnässä tuo naisen kanssa. Kaiken mitä katsoin, jopa eläimiä kuvittelin olevani yhdynnässä eläinten kanssa. Niin likainen mieli minulla oli, se oli mätä. Tämän kaiken aikana myös demonit seurasivat minua. Suru ja tyhjyys seurasivat minua. Sain paniikkikohtauksia luokkahuoneessa keskellä oppituntia. Olin vaikuttaja, mutta myös minuun alettiin vaikuttamaan. Kaikki vahingoittivat itseään. Siellä oli tyttöjä, jotka tulivat luokseni ja veivät minut WC:hen. He ottivat housut pois ja näyttivät minulle kaikki viillot. Aloin myös itsekin vahingoittamaan itseäni. Otin terän ja leikkasin intiimialueeni. Eräänä päivänä viiltelin itseni niin syvästi, että verta tuli ja sitten join omaa vertani. Se teki minut niin surulliseksi, että demoni alkoi sanomaan minulle, miksi et yritä tappaa itseäsi? Etkö halua kivun loppuvan? Tämä on ainoa tapa. Otin kerrallaan paljon dipyronitabletteja, en kuitenkaan kuollut, vaan tunsin itseni todella sairaaksi. Useiden poissaolon jälkeen päätin mennä kouluun. Kun lähdin koulusta, tyhjästä nainen pysäytti minut ja sanoi, hei, haluaisitko sanomalehden? Sanoin, no joo. Samalla kun hän kirjoitti muistiin nimeni rukousta varten, nostin pääni ja huomasin Universalin kirkko.
Sillä hetkellä tuntui kuin valot olisivat syttyneet sisälläni, ihan kuin olisin herännyt. Sitten muistin, että äitini vei minut Universalin kirkkoon, kun olin pieni. Tämä oli ainoa paikka, jossa en nähnyt henkiä. En nähnyt pahoja henkiä siellä. Sitten sain tietää, että isäni kävi kirkossa maanantaisin. Ja niin ajattelin, miksi en menisi hänen kanssaan. Aloin mennä ja mieleeni jäi sana, jota en koskaan unohda. Uudeksi minä teen kaiken. Joten sillä hetkellä heräsin. Ymmärsin, että oli keino tulla uudeksi henkilöksi, saada uusi elämä. Kotona päätin ottaa isäni raamatun. Raamattu sisälsi piispa Macedon kommentteja. Otin raamatun ja sanoin, miksi en antaisi Jumalan sanalle mahdollisuus? Kun kuulin, että minulle on olemassa ulospääsy, se vaikutti minuun hyvin paljon. Otin raamatun ja aloin lukemaan. Piispan raamatussa oli kommentti, joka kiinnitti huomioni. Hän sanoi, sinä, joka et ole varma pelastuksestasi, missä ikinä oletkaan, lopeta mitä teet ja antaudu Jeesukselle. Olin kotona, huoneessani. Polvistuin sänkyni viereen ja tein sängystäni alttarin ja sanoin Jumalalle, Jumalani, Herra Jeesus, se oli poikkeuksellinen päivä. Sanoin hänelle, mieleni on likainen. Katson ihmisiä ja voin vain kuvitella heitä ilman vaatteita. Sanoin hänelle, että olen täysin likainen. Haluan tappaa omia vanhempiani ja en edes tiedä kuuletko, en tiedä kuuntelisitko minun kaltaistani henkilöä. Olin rehellinen ja juuri sillä hetkellä saatuani hänen anteeksi antonsa tunsin oloni puhtaaksi. Pystyin erottamaan oikean väärästä, koska ennen sitä, mikä oli oikein, oli väärin ja mikä oli väärin, oli oikein. Muistan, että lähdin huoneestani ja menin äitini luo ja sanoin äidilleni, äiti, vie minut kirkkoon, jotta minut kastettaisiin vedessä. Kun minut kastettiin vedessä ja tulin ulos vedestä uutena ihmisenä, olin niin onnellinen. Ja voit nähdä hymyni, olin todella iloinen. Nousin vedestä kiittäen Jumalaa hänen armostaan. En tiennyt miksi enkä osannut selittää sitä, mutta olin onnellinen. Tunsin iloa, jota en ollut koskaan ennen tuntenut. Uusia asioita alkoi tapahtua. Elämäni oli jo muuttunut, olin jo onnellinen. Kuitenkin jotain vielä puuttui. Joten minussa syntyi kapina, koska kului 10 kuukautta. 10 kuukautta siitä, kun minut kastettiin vedessä. Olin jo uusi ihminen, mutta minulta puuttui pyhä henki. Sitten alkoi kampanja. Tällä kertaa menin ja sanoin, Jumalani, mitä haluat minulta? Ja hän näytti minulle. Laitoin sitten kaiken voimani siihen, koska halusin pyhän hengen. Sitten sain tiedon, että isälläni oli syöpä. Eräänä päivänä hänet vietiin sairaalaan ja lääkäri sanoi, että hänellä on vain 7 päivää elinaikaa, jonka jälkeen hän kuoli. Olin töissä, kun sain uutisen. Ja niin merkittävältä kuin se kuulostaakin, rakastin isääni, mutta en ollut epätoivoinen. Tiesin jo, että Jumala oli kanssani. Ja sitten sanoin, että en hyväksy tätä enää. En hyväksy olla enää ilman pyhää henkeä, sillä ilman pyhää henkeä en kestäisi loppuun saakka. Tästä alkoi taisteluni. Olin jo antanut kaiken paholaiselle. Olin tehnyt kaiken, mitä paholainen oli käskenyt minun tehdä, joten miksi en tekisi tätä Jumalan tähden? En laittanut alttarille vain kirjekuore, vaan annoin koko elämäni. Sanoin Jumalalle, Jumalani, jos en saa henkeäsi, saatan jopa pystyä käsittelemään tämän tilanteen. Voin käsitellä sitä tosiasiaa, että isäni kuoli. Voin käsitellä tämän. Mutta entä jos en kestä seuraava asia, joka tulee?
Olen eksyksissä, jos et ole kanssani. En halua palata siihen elämään. Pyydän, tarvitsen henkesi. Minulla ei ole mitään muuta antaa. Kaikki, mitä olet minulta pyytänyt, olen antanut. Olen antanut kaiken, mihin olin ollut kiintynyt. Olen antanut vanhan raissan. Olen antanut itseni kokonaan. Ei ole muuta jäljellä. Se oli elämäni upein hetki. En koskaan unohda. Se oli elämäni uskomattomin hetki. Sain pyhän hengen ja pyhä henki sanoi minulle jotain. Se ei ollut tunne. Se ei todellakaan ollut tunne. En koskaan unohda, mitä hän sanoi minulle. Maallinen isäsi ei ole enää kanssasi, mutta tästä lähtien minä olen sinun isäsi. Tiedätkö sen kivun, joka tuntuu siltä, ettei koskaan katoa? Jumala itse täytti minut. Tyhjyys isäni menettämisestä lähti ja pyhä henki täytti minut. Jumala itse oli minussa. Minun tuli voima. Katso minua. Katso kasvojani. Tänään en ole menneisyyden raissa. Jos katsot vanhoja valokuviani ja katsot minua nyt, huomaat, etten ole sama henkilö. Tänään olen osa nuorisoryhmä Brasiliassa. En enää viiltele itseäni, en näe hahmoja, en halua tappaa itseäni tai mitään sellaista. Tänään olen onnellinen. Hymyni on aito, hymyni on todellinen, hymyilen aidosti. Ennen heilutin monia lippuja, mutta tänään heilutan vain yhtä lippua. Heilutan Herran lippua, joka perustuu Jumalan sanaan. Tämä on ainoa lippuni. Tänään minulla ei ole vain enkeli mukanani, vaan Jumalan henki on minussa.